Kato se ja saat aloitus. Miten musta tuntuu, että selotat melkein aina ekaan peliin? Enkä ole. Ei sillä, että sillä olisi hirveätä merkitystä, koska se aloittajan advantage ei oikeasti ole niin iso, mitä voisi luulla. Kaikki pupee mapista. Syystä, että se, joka menee toisena, niin se voi lopussa saada sen, että se pakottaa toisaan puhuttuja. Niin. Se oli sitten niinku siinä. Ei se sitä vihreitä ottanut, mutta kaiken muun se sitten ottikin. Mhm. Jaha. Sä kerät kyllä pukeet puonuksia, jos jotain. No vittu, piti käydä se hakemaan. Skill shot. Tää oli niinku sit tässä tää peli. Meneekö vaihtoon? Ai jos kuitenkin Forza. Ei. Aha, taas päät. Mikä vittu tuossa mun netissä nyt on? Ei pysty tekemään mitään. Oo, tulee tätä Pikmin ohi. Mä katon silloin tuota konnektasta, sit se välillä meni johon tuota sekuntiin se laki. Mä en pysty nyt tarkistamaan sitä, kun peli on auki. Mä en pysty seuraamaan sitä valikkoa. Hei, kato nyt, et saanut pönttöbonusta. Tähän varoiks tuota vähän lähemmäs. Kannatti. Kannatti se. Aika kova yritys. Mihin tulee vihreä? Ai niin, vittu. Vihreällä voittoon. Siis tuossa lopussa tuo hukka on hyvä. Muuta sillä ei tee hirveet. Ei tätä mäppiä. Mut hei, sentään jotain. No tietenkin, come on! Nyt pinkki onkin tänne. Ei. Normaalisti tää on melko paskahan, mutta täskentä sen valita yhtä. Tässä on niin perseestä saada pisteitä, niin tää loharilla mättää ihan mielellä. Ei pinkkiä. Ei hittoo mitkään pisteet. Normaalisti ne olis paljon, mutta tässä mä pistän on ihan hittoosti. Eikä oo. Nyt tuo tuli huonoa paikka. Mä silti. Onkohan Discordissakin jotain viivi? En tiedä, voi olla, jos sun netti tökki. Ai onko? Herra Jumala, 30 sekuntia melkein niin kuin se vastasi. Mystistä. Nyt mä en tosin vastannut sekunnille heti niin kuin äsken, mutta on kyllä jotain ongelmaa sun nettihommissa. Se siitä skillshotista.
Ei helvetti, ootas hetki, minä kyllä... Ei minulla ole mitään päällä, mutta... Tää on niin vitu paskaa. Mitä on se vahat siihen toiseen, ne on sit se... Laitaas tästä, tehäs nää. Ootas pakko vaihtaa toi. Ei vittu, missä se hiiri jo tuu? Mistä on kyse? Please stand by. Miksi tää nyt... ...connectaa uudestaan tohon sivuun? Meni parsekki taas, Juma. Oota, me käynnistä parsekki uudestaan. Jop. Siitä vaan pausse pois, kun valmista. Tarvis nyt noin paljon keräällä, hei. Jaha, sieltä mentiin niinku noin rankkaan johtoon, vaikka tuota, mies on ne supershotit. No, on nää seuraavan shotti. Aukas siu. Mitään muuta. Ja vittu taas. Niin. No, ei. Hitto mikä shotti. Ansaittu voitto, ei voi sanoa muuta. Se oli ihan hieno. Se oli varma, että tuolta Stevo osuuks on niin kaukana. Hei, minun aloitus pellillä. Missä se on vihreä? Tuu. Ihan ilmaisessa. Pinkit ja kaikki siellä seassa. Tänne. No joo. Flower power! No ei. Kyllä mulle flower power olisi tästä tilanteesta kelvannut. Ei tässä kentä sitten Magic Hatilla mitään, kun täällä on mitään hatuutettavaa. Odotetaan, että no kaikki tulee tohon. No. Ihan ok setti. No nyt on ilmaista tarjo. No ei oo, kun se ei osu siihen pinkkiin asti. Taas tää väittää, että nettibrakko. Lovarpoverista ois ollut paljon enemmän hyötyä tässä kentässä, kun tuossa paskasta hattuusta. Kyllä. Ei täällä ole enää kaksi, come on. Mä siin niinku toivot, että tuo toinen ei ole ilmanen. Joo.
No oli ihan se. Mutta ei riitä, kun ei pääse minnekään parempaan. Hitto, siinä oli blokkeri ees. Hei, kokonaispisteessä joo. Ai niin, tää on tää. Eka voittaakin se. Ei vittu kuolla hahmolla. Tässä vaiheessa heti ilmaisen pois. Otan nyt se pinkki. Noin. Todellakin. Se oli sit siinä. Joo. Just saa sieltä huutobonukset. Ai jumalauta. Aha. Miksi aina miule? Ai ihan joka kerta. Ei saa ilmaisen paikan, minulla on tämmönen vittuperse aloitus. Tällä hahmolla se on ihan ok. Pait silti. Ei näyttänyt haittaavan. Ja just sinne, missä ei niitä, niin tietenkin se pinkkikin. Yhden ekstra notti sillä pompulla. Oli taas hyöty. Hitto, sinne jää yksi tollanen helppo paikallaan oleva. Eipä sieltä voin arvata, että pinkki tonne tulee. Ah. Se missas sen. Ja suora, ei mennyt pinkki. Mie ei suunnitteli sitä pinkkiä, mutta ei. Mie toivon, että se pomppaisi sinne päin siitä. Mie itseasiassa toivon, että se olisi pomppanut vähän aiemmin jo sinne, eikä tule noin hitaasti, mutta ei maha minkä. Ei ole paljon sörkkimiä jätetty. Hitto, olisi ollut hyvä, kun olisi mennyt välistä, eikä se ole tullut kumpaakaan. Ei saa helppoja sörkkäyksiä, joutuu vähän kikkailemaan. Nyt kävi näin. No, noilla pisteillä se ei vaikuta mitään. Menit kyllä taas pisteessä johtoon niitä helähtä. Älä sano! Vau, wow, 30 tonni. Huhuu! No mistä sä olet miesa? Ei oo helppoa ilman sörkintä. Ai, mulla ei enää olekaan palloa. Hyvä. Paskathan mut molemmille. Ei, elä, se on minun vuoro. Ai, se on sellainen. Hyvä. Hyvä, kun sanoit. Sanoit just oikeaan aika. Nyt se seuraava blokkaa, tulee paikkaa, mistä siihen saat sen. Ei, tää on aina sille. Niin kyllä tiedä, no otetaan sitten. Ymmärrä tätä, että miksei sinulle voi tulla tuonne alas johonkin, niin se minulle aina menee. Ihan joka kerta. Liikäräs kaikki sieltä alhaalta pois. Oho, toisiksi. Joo, ei tässä kannata tuohon alakoriin tähätä. Yllättäen pupuun kentässä tää onkin huippuhahmo. Melkein voisi sanoa paremmaksi kuin pupu itse. Ei ihan, mut melkein.
Älä kysy, miksi meillä ei tulla se vaikeeseen väliin, vaikka siellä olisi ollut helppoakin tarjolla. Teki mieli lähteä kokeilemaan onnea sinne. Oli kova. Kiitos, kun voit sen ainuun mahdollisen sieltä. Hyvä. Onko se niinku tästä eteenpäin taas, että kumpi menettävä? Oh, se on just sitä. Ei vittu, se sieltä läsähti. Tähän riitti. Ja taas sinun aloitus, ilmanen vihreä, minun aloitus, niin minä en tule saamaan sitä. Tämä on en joka pah. Kerta sama juttu. Hyvinhän siis niin. Saa ihan ilman. Eikö saa? Ei jota. Ei yllä. Ah. Komedia huipussa. Aha. Nyt oli komedia huipussa. Miehän sanoi, ei tää... Ei jumalauta. Siis just tää. Miehän vois saada sitä tässä pelissä. Eihän sitä nyt tällaisille hahmoille anneta. Törkeitä etuulointiasemia tulee, jos tällaisille hahmoille anneta. No etkö mukaan ottaa? Ai vittu, tää on paskapeli. Ei, sieltä valkkasit. Ei, miehän aitsii valka. Ei, no, se on totta. Olisiko sinulla mitään eroa, jos se olisi ollut se toinen? Ois. Ei helvetti, tää on kyllä niin perseestä, kun ei niinku... Uhuu, sain eka piste. Ei torittele longiin. Ei paha. Jos me yritän tätä taas osua tuohon toiseen oranssiin, niin se ei ole kiva. Ei nyt mennyt ihan silleen, niin kuin minä halusin. Pinkin kautta keskelle. Ei riitä. En tiedä, tiukkaa tekee. Hei, 7 000. No on se aika tiukka tämän pelin skaalalla. Ja minun aloitus, katoo, ilmanen, mutta sinulle tulee kans ilmanen, sen tiedä. No eikä tuu, se minun tulee, minä näytän kohan sieltä ampunut. Se minun tulee tonne. Ei hyvä, sinä avasit se. Nyt vaikka tulee sinne, niin se ei harmita. No, rikoisit pohjankin. Joko ensimmäinen ei ilmanen. Ei sinne sisälle. Pois. Pois. Ei. Ihan hyvä totti. Suora alas alata mitään. Kas. Ei ole tollasia pisteitä tarjolla muualla enää. Ei sit ottanut niitä kumpaakaan niistä longeista.
Aika jännää kulmaa lähtee. Mietin samaa. Eikä ihan noin vaan saa. Eikä tuot. Jaha. Tietenkin se rikko sit päältä sen, että nyt siellä saat helposti sen viimeisen. Kiitos tästä. Piti sitkin muuta just siihen. Kaikista mahdollisista palloista. Ei vittu, miten lähellä pinkki. Ja siinä. Ihan vaan, että ne kai extra pisteitä sais. Niinpä. Kerrankin tuli vihreä haista paskapaikka. Sitten lähdetään pinkille. Pinkillä hahmolla pinkille kuutiolla. Saatana. Et vissiin vaan yrittää. Sitä en odottanut. Mä ajattelin, että mä otan sen helppo slaidi siitä. Aha. Selvä. Tuota me vähän hain. Kiitos. Pinkki tähän, pinkki tähän. Voiko sitä saa haas? Ei voi. Tämä mappi olikin sitten tässä. Tiedän, 42 ei ole mikään mahdoton ottaa kiinni jossain hyvän shotin, mutta tässä mapissa ei yleensä ole hirmu hyviä shotteja tarjolla. Molemmat. En hitos. On sit chanssi saada molemmat, sen takia minusta pitää ottaa se oikein puolimmainen, mutta joo, ei. Hyvä, että jätin. Jaa. Tästä mapista minä tykkään. Harvoin se noin paljon slaida. Mä ajattelin, että tuo slaidi on arvokkaampi kuin tuo vihreä. Hyvin menetät pisteitä tosta. Ei haittaa. Ei siin pois. Ihan kaikki. Jokainen oranssi mikä siellä oli. Ja se päälle. Vielä. Ois sen pinki ottanut mieleen. Mä ajattelin pinki. Ei pinki!
Ah. Millähän se sen otto? Uhuu. Pien tonne juhlat. Läbär, läbär. No, tietenkin. Me ei saa mitään muuta kuin se. Tuo oli paljon parempi soutti, kannatti jättää otto, mutta... Ongelmassa täällä ei ole varmoja shotteja missä. Mutta pakko lähteä sinne. Olisi varmempi kuin miltä se näytti. Ilman. Käskentä se on ikinä niin loppunut oranssit näin nopeasti. Jaha. Mistä sinä luulet, että mie sellaisen saan? Sieltä jostain. Tuohan välttä. Ah! Sellainen, ettei tiedä saako yhtään, niin otti vielä molemmat. Jännikö sillä olisi tarpeeksi pisteitä muuten? En valita, en valita. 200 tonnia ero. Ei, nyt aloit. Google. Ja pass. Ja saanut koko ajan Googlea. No, minulla on jotain paskamaisempaa täällä. Ainoa kohta, mistä ei saanut painaa, niin siinä sitten painoin. Tossa oli riski, että jos se olisi napannut sitä oranssin, siinä ei olisi saanut välttämättä mitään. No, olisi se sieltä ottanut. Voi vittu! Ei! Ei tule tapallon. Uustimet auttoi nyt kummasti. Ei ota enää, kun ne loppu. Ei ota sinulle paloja. Ei ole helppoa nyt, ei missään. Nyt jos sä saat sen ylemmän, niin sit mien kyllä... Joo. Joo. Ei vai. Ei takaisin. Yrittää kivetä pois, mutta ei pääse. Taas vittu. Niin, kolme kertaa näin pisteen. Hehehe. Silleen se kuuluukin tätä peliä pelaata. Ei vittu, ja ilmanen aloitus tollahan. Thank you.
tässä kentässä, missä vittu. Hei, se teki sen slaidin, mitä mä oon aina yrittänyt. Melkeinpä salas asti. Joo. Tuo on tuo, mitä mä oon aina tässä kentässä halunnut yrittää. Ja minulle katoo. Ottaako slaidi? Ei! Miun bonus! Ei varasta toista bonuksia. Ei samalla mitään. Joo, suoraan alas. Ei, vittu edes yritä. Hyvä, kun sä antat paljon enemmän pisteet, vaikka sä saat paljon vähemmän noita palloa, kun kertoo, että pääs nousemaan. Ei. Miten niin ei oo longshotti? Järjetön matka. Eihän tossa oo juuri mitään matka. Hirvee sotte. Se on eri asia, että se menee ylös alaisen, mutta se katsotaan vaan. No, silleen tehdään longshotti. Meinas käydä hassu. Oliks toi tarkoituksellinen vai? Ei. Riitti silti. Ei riit. Vau, wow, voitihan me muutama tonni. Voitto on voitto. Ja kato mihin paikka. Mä en sulla kukkaa, sulla mitään väliä. Ei siinä näköjään oo ilmastoslaidi. Jos se ei siinä, niin ei ole kyllä toisella puolellakaan. Vittu, en saanut pysähtymään siihen. Siellä oli miljoona oranssia, se ei vaan voinut mennä hutia tolla kulmalla. Ja. Täällä on kyllä yksittäisiä napsuja, kyllä tää menee siulle. Eroa siinä, että sulla on valmiiksi niin iso johto. Hyvin se kaveri. Ha. Ei vittu se otti siltä. Joo, ei kyllä mikään muukaan ole varma. Tuo on melko varma nää sinne. Piti sitten mennä hakemaan se ainoa varma sieltä pois, mikä sinne jäi. Joo. No.
Se on hyvä, kun me voitettelee niin muutaman tonnin erolla, se voitetaan 100 000 erolla. Sille se kuulikin. Taas tää. En skippaa, koska me tykkään tästä kentästä. Okei. Tuo oli kyllä koominen. Harvoin tulee laidattu ton kaaren yläpuolella. Ei sinne pinkki. Se on aika koominen. Sinne menee. Mie arvasin, että se ottaa sen toisen slaidin. Miekin vähän mietin, että se kyllä slaidaa tuolta, vaikka me sen miten ampusi tonne oikealle. Hieman ennen aikana. Välillä käy niin. Parempi ottaa liikaa ennakkoa kuin ollenkaan. En hitossa yritä työntää ton. Noin kaukaa harvoin ottaa noita cheat-longeja. Siinä on joku aika, siinä on millisekunteja, kun se laskee. Se on muutakin joholla, niin sitten pitää vielä saattaa olla siellä järjettömiä cheat-bonuksia. Ei se oo cheat-bonus, sehän itsekin sanoo. Hyvä juttu. Ai nyt lähetään riille. En tiiä. Me menetän pisteitä. Ei, mutta sulla on vielä shotti jäljellä, että se on mitään järkeä. Mun olisi pitänyt saa sen verran pisteitä, että mä olisin päässyt johtoon ja että siellä tällä vuorolla olisi saanut minua kiinni enää. Ei ollut mitään jakoa. Ei paljon pöllöä auttanut. No, lähdehän se jälkeen pöllyä. Ei olisi tarvinnut ottaa mitään muuta kuin se pöllys. Aha. Ootko vittu tosissas? Ei osannut hitto pinkillä. Se ei varmaan osannut tätä, kato. Se muuttaa kulma. No sen pitäisi osata laskenoa, mutta tuo nyt on vähän. Pöllösotti on aina vähän mitä on. Ota nyt hitto jotain. Haha! Vittu karma iso piitsi. Ei no pöllöllä se on silti vörtti. Jos nyt tulee hutiin, seuraava tulee muutama tonne ainakin. Kato hyvin, se tässäkin on muuttuvat laske. Joo, sinne tuli. Voin sanoa, se hutti oli sen arvonen. Ois. Ota nyt kaikki. Nyt lähdetään riskiin. Nyt iski epätoivo. Se ottaa kaikki oranssia vieressä niitä sinisiä, mutta ei sitä oranssia. Brutaali on meno. Ai ne loppu. Joo, siksi me ei jaksanut kakaa tähtää parempaa shottia. Otin vaan, ettei tuu hutia. Tämä hahmo. Pelataan. Vähän mietin, että olisi skipannut mapiin, mutta
Eipä tätä loppupeleissä niin usein kaiken kaikkiaan pelattu. Tää on melko harvinainen mappi. No joo. Ei se ollut mahdollinen. No ei on nytkään. Sitäkään vähän aina, mutta sinulla on sitä lisää, niin totta hitossi ja saat sen. Takaa, että tämä muhuttiin yhtä. Hei. Tää otin puolta pois, mä otan sulta pois. Ei vissi ihan niinku suunnittu. Ne itse asiassa kaukana ollut, niin ajattelin meikä näille vaan tuolta jotain. Ei missään ollut parempaakaan. Kenttä ei antanut nyt mahdollisuuksia. No kylläpäs on huono. Jaa, sieltä pääsee sinne sisään. No ei ollut paljon osaatavia sielläkin. No ei. Lasken hyväksi yritykseksi. Se kaukana ollut. Sulahan hanuris, jos tuosta olet tullut suoraan sinne pinkille tosta. Semi vähän koi. Niin mie päättelin, mutta se näytti mahdottomalta shotilta. Ah. Ei paha, en osaa sanoa sitä pinkkiä. Eipä riittänyt. Puttia on turha toivoa tällä söhöttimellä. Ainut, millä me ei voi voittaa se, mutta Hutti, enkä ole varma riittääkö sittenkään. Kyllä se taitaisi riittää, se on musta Hutti. Mm. Hei, minun alo. Ei paha. Ne ei hirveen hyvää kyllä. Just noin. Just noin. Kiitos. Joo, pakko oli ottaa se yksi sieltä. Kävää sitä hakemassa. Kyllä me vähän pelkäsin, että siellä saat sittoon. Mut fakta on se, että tämän mallisessa kentässä, missä tulee siinä kaariin ravuille, jos tehnyt mitään kuitenkaan, niin en myös sitä bonuksesta hyötymään päässyt. Se oli sit siin. Nyt oli aika pro shot. Se oli sit niinku siin. Ei mitään mahista enää ottakki. No ainakaan niin pitkään kuin meidän mun hutee. Ei se noista kulmista toimi samalla tavalla. Pyöreissä sen pystyy saamaan tolleen, mutta nää on vähän.
pisteet no, on kovat. Olisit tullut ohi, jos olisit saanut. Pakko oli ottaa whiskille. Aha. Ysi, ysi, ysi. Hyvät lukemat. Joo. Snäkätiin vuonna Snäkänpertin aloitus. Ei ole voinut lähteä vihreän perään. Just ja justimas pöntöt. Nyt oli hyvä shotti. Hitto kun eri hyvä sen kourun, nyt sä saat ihan kaiken. Ihan kiitti. Täällä muuten kävi. Äläkihy. Ei hitto, se kiihty. Minä tulin, kuinka vauhti kiihtyi. No niin. Oli sellainen paikka, missä sitä oikeesti tarvii. Just hyvää aikaa saatu. Hei, sait jotain. Joo. Puhas vahinko. No just. En tiedä, oliko vyöri. Oli, koska nyt sieltä saa helposti molempia. Se on mahdollista, mutta ei helppo. Siinä on niin paljon paskaa pyöriessä. Niin paljon paskaa pyöriessä. Hitto kummasta me jotain, yritäks me saada. Toku pyörii paskaa ees. Ei. Pyörii paskaa ees. Voitit. Minulla ei ollut palloa muutakaan, ei senään vaikuta. Niin. Juu. Tosi järjestettävä muotoinen mappi. Nämä kaikki kaaret on sen muotoiset, että minnekään se on lyöty helposti. En ole mapin muotoilun ystävä, en yhtään. Thank you.
Meni ihan yhtä hyvin, mutta siellä luoraan sää pelastamassa. Ei ollut vörtti tuhlata noin paljon aikaa sen vihreän pommittamiseen, mutta jos se olisi osunut siihen tuolla hahmolle, niin se olisi ollut insta voittoiselle pakko saada pois. En hitto lähde. Pisteero ei ole vielä niin epätoivainen, että tarvitsisi lähteä pinkistä niin puttamaan. Ei! Sinne meni se johto. Mihin se meni? Pois. Ei vittu, kun tää oli viimeinen pallo. Sinä olisit voittanut, jos sieltä olisi ampunut huttiin. Ees juu aloitus taas tässä kentässä. Molemmil tuu. Lähdekö vihreälle vai enkö? En lähde vihreälle. Olis pitänyt lähteä, tullut slideja. Oli paska shot. Ja oli suoraan sanottuna jopa eeppistä. Se olisi ollut hyväksi, jos ottanut sieltä alhaalta oranssi. Maan. Se oli niin ilmanen, kun pystyy vaan olemaan. Me ei nyt vie siinä. No juus. Se oli sit niinku sii. Sen takia me ei lähtenyt hakemaan koskaan tota tulipalloa tuolta toisesta suunnasta. Me ajattelin, että on parempi vaan ottaa se sieltä niinku sitten, jos se tulee järkevämpään paikkaan siun jälkeen. Jos sulla olisi ollut joku pupu, niin olisimme sit sen vienyt aikaisemmin. Se ei ollut ihan hyviä juttu. Mie en odottanut tuota, sanotaan näin. Se oli mun last ball, mulla oli vaan pakko ampua. Ois ollut täysin hyödytöntä ampua kutii tossa tilanteessa. Haluutko skippa? Ei. Harvoin ottaa noin hyvän pompun. Pääasia, että sinut saatte se paska pois. Nyt se vetää heti joku 100 000. Onko se vähän idea? Joo, sieltähän se tuli. Tänne. Joo. Hurja yksi ekstra. Joo. Kelpa. Ilman pönttöä sulla aivan paska shotti. Kova yritys. Ja eli. Thank you.
Juust noin, kaikki helpot pois. Onks tuo saatava? Oh. Miks me en ottanut pönttö? Hitto ku meinaa otta. Ei vaan otta. Miten se... Ai, ei mulla ole palleja. Joo, en mene muuta, sitä olisi lähtenyt hakemaan. Sivu aloitus ilmaisesta paikasta. Taha, hepaat heti talte. Huono puoli. Minulla menee jonnekin. No juu. Juus, niin. Ihan hyvä paikka se on. Miulle. Mie en ymmärrä tätä tuuriineessä. On se välillä käynyt. Äskeisessä mä pistäkävin just toisinpäin. Se yli. Hyvin pysäyttää sen siihen. Ei päästä oranssiin. Tuli ton, emme silti sinne lähde. Emme kyllä tonne halun. Paas on se huono, että siltä on yritetty liikaa noita longshotteja, niin sit sille ei saa mitään muuta kuin niitä. Ei vittu se on. Mie en oo varma ottaakse sen. Otetaan pönttö varoiksi. Yes. Ei, sulla on instavoitto aloitusmäppi. Ei ottanut niin pahaa tuplaslaidea kuin vain liille. Nyt on pitkä matka ottaa kiinni se etu, mikä sinulla on. No se vähän helpotti. Double long. Edelleen. 35 tonni pelkästään vittu. Tuo on harvinaista, että se menee suoraan tolla tonne. Ei ole mitään hiu, mihin minä ampusin. No tuohan kelpaa.
ikävä ekstra pomppu. Oh. Selvä! Sekin oli ikävä ekstra pomppu. Ei lähetä vielä epätoivoisille. Vittu. Ota ekstra. Pakko saa molemmat. Hitto, lähenkö pinkillä vai lähenkö yrittää molempia? Nyt on vähän siinä ja siinä. Hito see. Mitkähän se mäin? Sukkana sisään. Olis pitänyt lähteä pinkin kautta. Se olisi ollut kypätonni. Pinkki kyllä houkuttais kovasti, mutta olko. Ai joo. Mikä sahmo minulla on ollut? Hyödynkö me mitään sitä? Ei hitto doupla. Hyödynkös me mitään ton vihreän sijainnista omalla hahmolla? En. Yhtään mitään. Täysin turha. Sillä nyt vapaa pääsy. No ei oo. Eikö oikeesti taivu tästä väliin? Jaha. No en mene tolomaan hahmoselle mitään tein. Täysin totta. Kylläpäs tässä on harvinaisen paskatu. On siis ei niinku mistään ei saa mitään. Perhanaa mitkään pisteet. Semmois munkki sopiks ihan ok. Jaha. Kaksi helppoa jäljellä, otatko? Hitto, mihin se pinkki tuli. Ei paljon hyödyt. No voiku. En tiiä. Ei voittaa. Ei, kyllä se olisi vaatinut muuta, mutta kun siellä ei ollut lähellä mitään. Mutta etpähän voittanut 10 000. Mitä onks se mun vuoro? Sen vitus lähes sulle aukas. Mie saa Sveduponin. Minkä? Sveduponi. Sen nimi on Björn. Onhan tänne aika ruotsalainen, kato nyt sitten. Mä tuon meinasin just sanottua aina, että hän ruottaa aina homolta. Vittu, sait sen yhden puketin takia.
Luotsi poni. Hyvä keräily. Hyvä keräily. Viisi kertaa pisteet. Tekin riskerat pisteet. Todellakin tällä haamo. Oli vörtti. Jaha. Hän olikin sitten siinä. Ja voi vittu, tää ei oo puketin. Kyllä se sen saa, sekin ottaa sen puketista. Ei sentä. Kyllä nyt tuli niinku paskipää mahdollisimman paikka, pinkki. Tii, ihan hyvä. Älä nyt siihen tiedä, mitä me yritän. Ei. Me ajattelin, että me keinaan taas tuosta sinisestä tuonne vasemmalle puolella kerään nuo kaikki. Olisi ollut ihan kiva. Tästä mä pistin, en ole koskaan tykkään. Poing, poing. Tosi järjestettävä mappi, ei niinku edes mitään slide, typerä portaikko. Miten molemmat voi päästä pinkin? Kyllä mut ihan hyvä pistet se on, keräs niinku puol mappi. Ilmasta paasko. En tiedä onko vörtti, ei ollu vörtti. Huonosti pitää mennä, jos ei ota mitään. Ottihan se. Vähän eri tavalla kuin odotin. Ai vähän. Ei pysäytty se just siihen pinkki. Joo. Kato just. Räpylä pelaasti. No eipä tuo muuta mitään, mä niin paljon jäljessä tässä vaiheessa. Miten, me on varmaan kysynyt aikaisemmin, mutta oliko sulla koneelle sitä Dead Space 3? Pitäis ladata se. Tuo on saatu. Se on ihan hito mukava peli. Tää vois kyllä pelailla joskus. Tehdään äänisiä tankassa molempi. Ei pistekaula kasva. Mä en sit niinku chilli saa molemmat. Joo, se kautta joo. Sulla on 9 fiberiä, minulla on 3. Come on! Jotain rotia tähän paskaan. Ravustuskenttä. Siulla on hyvä hahmo ja hyvä vihreä.
että se tuli vielä. Ei saatana. On se siulakin. No pinkkensi lähemmäs. Sittenhän tarkka tähtäys. Ei sit. Tämä ei mennyt ihan niin kuin Strömmisyys. Sama just. Hyvä. Nyt tänne spinkki. Ei! Pois, hyvä. No joo. Mitus sinun pisteet enää voittamaksi ja sä oot tällä hahmolla kerätty aivan liikaa, mutta... Nyt jos ammut hutin, sit on chanssi. Anto vielä hitto cheat-longit. Todellakin. Juu vuoro välille. Aika unelmapaikka, tiedätkö? Oo. Hyvin, mulle ehti välistä pois ja kerännyt enempää. Sinne jäi kaks. Se on nimenomaan taas silleen, että se on niinku miu. Ja ne on just sille, että itse ei voi saa. Onnea voi. Ai siellä oli vielä. Me toivon, että et huomaa, että siellä on yksi ylimääräinen, olisi tampunut ojaa sen takia, tai jotain se olisi ollut koomista. Linkin sijainti ei ole kovin luottamusta. Et oo tosissaan. Se on kiinteä se rotation, se ei vai. Pinkki on must, pinkki on must. Ei. Ei riitä ilman pinkkiä. Vähän kavain sen roa, mutta... No, 300 tonni pisteero. Sivulla ilmanen aloitus. Mitä tämä alienilla kelpa? Varsinko se pinkki oli siellä samassa kasassa. Mm-hmm. Limane alien ja limane turosas. Nyt oli pro show. Tuosta välistä et osu uudestaan. Tuo on niitä vain sinne lifetime show. Ihan ei se siunakaan mennyt niinku remu. Ihan yhtä hyvin. Kato sinne sitä samaa välipyrkki. Joo. Perkele antaa. Jostain se ota, että onko sulla parempi bonus. Hei kato, et tippunut samaa väliä tällä kertaa. Ihme. No vitu puketti. Sieltä yritetään niinku superlongia. Miekö toi meneekö samaa väliin taas? Ihan jos oppii. No et sit voinu ottaa. En hitos, totta kai me ammun tolla se varovaisuusshotti, mikä ei ota ekstroi. Nyt oli sen tää minun vuoro ekstra. Sen varaa me laskinkin. Haistatko pas? En.
Oi vitulla päähän ja kyrvelä no. Tääkin on näitä kenttiä, mitä me vihaan. Niin, en voi sietää tätä mappi. Siis tää on just näin, että mappeet siihen vaan lätkäset jonnekin ja toutat sit uudelle pomppiin noissa liikkuvissa palloissa, koska se et voi niinku suunnitella shotteja. Niin. Ihan ok. Kiva, onko se vihreä on sellaisessa paikassa, missä sitä ei niinku miulla mitään toivoa kerää. Ha! Ei ollut siulaka. Eipä sitä vieläkään mitään toivoa kerää. Ei oo, Ei se kaukana ollut. Ei sekään kaukana ollut. Lähellä oli, ettei likeltä mennyt. Se oli sit siin. No ei, 13 on aina paljon mitään. Ja pönttö. Ja näin tehdään pönttö. Kyllä se on housuun vääntämisen voitto. Mitä? Selvä. Sellainen shitti. Tietenkin se siula antoi paikassa. Ja puki. Ne on tyytyväinen. Täällä on kaksi enää. Niin. Tää ei olekaan niin. Millä tapaa ilman. Älä. Ah, se nyt ilma. Joo, suu. Pinkkiin! Lonkkinaa vielä ja menet 50 siitä. Ei se pääse enää muualle. Ei se pääs 2-5. No, 100 tonnia ekstra. Nimenomaan. Pitsat he kuru pizza. Kyllä sinun nyt niinku lahjotaan olla ukoil. Siitä samaa röör. Näin huono kurpitsashotti. Kipuu ylös. Näin huono kurpitsashotti en oo tehnyt todella todella pitkää aikaa. Hitto, tuolta on saanut hyvät kurpitsapitsat. Terve. Nyt sieltä saa hyvät kurpitsapitsat. Miksi sä siirrät sen pois? Mä aina ampuu se sinne, vaikka sä siirrytät sen miten kauas siitä. Kun mie sanoo, tää on ihan persästä peli. Aivan loistava. Kaikki pelit on persästä. Just sinne. Joo niin. Eikä nyt toista slidea. Ois mennyt kultaselle. Tiedän tunteen. Ai nyt kelpas. Ei pahaa. Se olisi tuossa aikaisemmin luovuttanut. No siis siirryt johtoi. No ei tiedä. Taso, he menivät vaikka lätkit hutiin monta pallo. Makso peliin. Mikä vaan paitsi 5 tonnia riittää.
Kahdella ohisotilla, kun vitutti. Ikinä ei kannata luovuttaa. Nyt on outo nappi. Täydellinen paikka siulla. No ei tosi. Tai, joo, mut jos sen saa, niin sit saa törkeen määrän pisteet. Avaanko miemättä nyt suoraan alas, niin... Avaan. Onpas sipsuttelu. Oranssit se kyllä välttää niinku ihan työksä. Syvästi pinkki kuruttu. Aha. Ne molemmat. Osuut, niin voit. Helpommin sanottu kuin tehty. Lähde sit sille ainulle puolelle, missä ei ole ilmasta vihreitä tarjolla. Ei lähti kriittisen aikaan, mutta ei käynyt huonosti. Olisi voinut käydä. Ei. Ainakin pönttö vähän auttaa. Helppo. Vittu 40 tonnia ekstra, saatana. Ei muuta tai. Ei, huono shotti. Ja suoraan. Sukkana vitos. Ois riittänyt 50.
Ei, kyllä olisi mennyt just joo, olisi tonnilla voit. Päällä hahmolla. No, ekas taisa hirveästi, mutta ehkä se toisella pompulla ottaa jotain. Me otti se ekalki enemmän kuin me odotin. Tokalle ei mitään. Vittu, yhä sijoitat enemmän pisteet. Joo, just. Just ja just. Alas. Jaa. Menee ne vähäisetkin kerätyt. Ei, se on minun vuoro. Ai, sori. En tiedä, mitä me oikein touhuun. Haluut se ampua minun shotiin, vaan ammuks minä silti? Mua. Perkele. Ei, mut hei, se meni hyvään paikkaan, tuossa oli paljon pisteitä. Olisitko ampunut jonnekin muualle mukaan? En tiedä. Joka se pitää helvettiin silti. Ei, minä vastasin nopeasti yhteen viestiin, niin tuota, katkesi ajatus ihan kokonaan. Kyllä se nyt antaa koko ajan samaa kulmaa tota pinikkiä. Paljon pyramidi on auttanut. No sieltähän se tuli. Ei tuu toimimaan. Missä ei oo mitään, mitä siitä voi saa. Ei niin. Mulle tuonne sisälle. Joo! Oli ihan helvetin vaikea arvo. Hyvä paikka se pinki antaa. Otaanko riski? Tää joko toimii todella hyvin tai todella huonosti. Todella huonosti. Sinne sisälle keräilemään kanssa. Aha. Selvä. Se oli tosiaan se, mitä me yritin. Niin varma. Nyt tulee pitkä odotus. Et odottanut. Mä ajattelin, että sä otat, että tauraan sit lai siihen alle. Nyt jotain mistä hyötyy. Ei superkuidea. Mä ei tostakaan kyllä hyödy enää tässä vaiheessa. Ekstra pallosta on syötynyt.
Liiotti kaiken. Osuma riitti. Joo, nyt on sulla ekstra palli. Yksi peli vielä se riittää. No mitä? Niin, yksi ekstra pallo, se olisi tullut tuolla pupulla, niin se olisi ollut aika hito hyvä tossa tilanteessa. Ei. Ei ollut mahdollinen, ei jaksanut ottaa pitempään. Joo. Oi! Saatiin siltä se paskapuori. Aika masentavana niin kuin viimeiseksi peliksi. Liikka masentava nää viimeiseksi peliksi. Sysii paskaa kenttä. Eikä edes hahmoa bonuksia. Lievittämässä tuska. Oli vähän hätä. Olisi pitänyt odottaa, mutta arvelin kun se pinkki on siinä, niin napataan nopeet. Viisi kautta viisi. Mikä on vitu? No vittu, no aina se, nyt se antoi sinne sen pinkin. Nyt oli hätään. Käy nyt vielä hakees. Just. Vittu, kun olis mennyt sinne kouruun pyöriin, se olis ollut eeppinen. Sieltä helpot pinkit. Riittää, että osut. Se oli viimeinen. Joo, vielä ei syömä. Kattele sarjaa ja sit nukkumaan. Mm.